Hip ja Hop tanssiryhmä on aloitettu Hommaa rahalla toukokuussa 2010. Jokainen meistä harjoittelee kotona ja näyttää jäsenille harjoitustunnin. Kokoonnumme vain kerran viikossa, koska meillä ei ole säännöllinen harjoituspaikka. Yritämme aina rohkeuttamaan itseämme esiintymiseen, koska pidämme esiintymisestä. Haluamme myös osallistua myöhemmin tanssikilpailuihin. Katsomme tanssivideoita yhdessä ja keksimme tanssiliikeitä. Olemme aloittelijoita, emme osaa tanssia hyvin ja emmekään myös anna periksi. Kiitämme kaikille ja tervetuloa mukaan. Lisätietoa nettisivustamme www.hipjahop.net.tc. Kiitos.